Kovel, historian ensimmäinen naisten mitali, väritään pronssinen. TPS kaatui pronssiottelussa KV:n kotikentällä Linnainmaalla 9-3. Päävalmentaja Kari Lehtisalo, onneksi olkoon. Kiitoksia. Ottelun analyysi. KV oli numeroissa selvästi parempi. Kuinka paljon kentällä? Me oltiin tehokkaita tänään niissä maalipaikoissa, mitkä meille tuli. Laitettiin hyvällä prosentilla niistä paikoista sisään. Et tossa kauden mittaan on ollut muutama peli meillä semmosia vähän vaikeampia, et ei olla hirveästi paikoista osuttu. Ja nyt tietysti en tiedä montako tolppaa ja ylärimaa kaverina tuohon peliin oli, mutta niin tietysti ne oli Nooran apuna tänään siinä, et saatiin hoidettua homma kotiin. Kapteeni Henna Tapani, onneksi olkoon sinullekin. Miltä tuntuu? Kiitos. No totta kai aivan loistavalta tuntuu. Ei näitä mitaleikin liikaa ole. Mitkä ovat sinun mietteesi päivän ottelusta? No taisin tuossa jossain vaiheessa sanoa, että ihan huikea jengi taisteltiin loppuun asti ja kaikki teki tänään tarvittavan. Ja tässä on tulos. Tässä jonkin aikaa kesti ottelun päättymisestä tähän, kun päästiin haastattelua tekemään. Mitä kaikkea on tapahtunut tässä välissä? On se hitusen juhlimista aloitettu ja kuvattu ja kiitelty yleisöä ja omaa porukkaa ja kaikkia taustoja ja vähän tehty jäynää valmennukselle ja kaikenlaista. No palataan vielä kuitenkin tuohon peliin hetkeksi. Millainen oli TPS tänään? TPS oli ihan samanlainen kuin aina ennenkin. Tosi taitavia tyttöjä ja varsinkin ykköskenttä on kyllä tosi kovia pelureita ja pistää paikoista maalin. Tänään me oltiin sen verran parempia ja puolustettiin niin hyvin, että ei tullut tuonne enempää maaliin. Puolustus mainittu, mitä muuta kehuttavaa KV:n pelissä? Totta kai hyökkäys, toi viimeistelyn tehokkuus. Paikkoja oli ja pistettiin 9 sisään, niin on se aika hyvä. Käydään läpi ottelun erät. Avauserä 2-1, mutta ei se kovin lupaavasti vielä alkanut. No joo, pikkus oli taas käynnistymisvaikeuksia siihen ekaan erään, että ei oltu ihan riittävän hereillä. Että vaikka nyt johtoasemassa siitä erästä selvittiinkin, niin se kamppailupelaaminen ei ollut sitä tasoa, mitä sitten kahteen viimeiseen erään saatiin. Ja erään lopussa taas KV oli niskan päällä ja taisi mennä pitkälti sillä tavalla, että se joukkue teki maalit, joka ei ollut niskan päällä. Joo, niin se pari sekassa erässä meni. Että meillä oli torjuntoja reippaasti enemmän niin kahteen ekaan erään ja sitten kuitenkin maaleissa niin pystyttiin hoitamaan ne erät. No se toinen erä 2-0. Parannettiin pikkusen sitä kaksinkamppailua ja pystyttiin pitämään kaveri vaarallisesta paikalta pois. Päätöserä sitten jo oikeastaan totuttuun tapaan se railakas maali-iloittelu, numerot 5-2. Päästiin siinä aika hyvälle karkumatkalle ja tavallaan varmistelee sitä johtoasemaa. Ja siinä kohtaa on tietysti helppo pelata, kun on karkumatkalla. Ja isoin juttu kuitenkin oli pelutuksen puolella, että mikä ton homman meille sitten ratkaisi. Että me pystyttiin viimeisenä tänään vaihdattaa ja pystyttiin pelaamaan niin, että saatiin kaverin ykkönen pelaamaan meidän kakkosta vastaan, joka pystyisi nollaan niiden pelin aika totaalisesti. Ja sitten taas ykköskenttä sai pelata kaverin kakkosta vastaan ja pystyi käyttämään ne paikkansa hyväksi siinä. Aivan TPS:llä isompi ero ykkösen ja kakkosen välillä kuin KV:llä. Joo, kyllä se oli ihan selkeä ero ja se oli tiedossakin, että niiden kakkonen on aika paljon maaleja tällä kaudella ottanut ja se oli se paikka, mihin päästiin tänään iskeen. Mikä merkitys, Henna, tässä ottelussa oli psykologialla? 4-4 oli voittoja tällä kaudella TPS:ää vastaan, kun otteluun lähdettiin. Kyllä mä uskon, että sillä jonkunnäköinen merkitys on, että eihän kun lähdetään yksi tästä peliä pelaamaan, niin ei sillä oikeasti ole mitään merkitystä, mutta kyllä se tietenkin ehkä sellainen pieni niin kuin etu on meillä siinä, että kaikki varmasti uskoo siihen, että me pystytään voittamaan tämä homma edelleen ja voi se olla, että kaverilla on sellainen pieni pelko siellä takataskussa, että käy tässä taas huonosti. Samoin KV:lle on ehkä kertynyt jopa semmoinen suorastaan taikausko tähän kotikenttään. Niin, ehkä on. Me ollaan oltu täällä tosi hyviä. Täällä on tosi kiva pelata ja siis yleisöhän täällä on aivan huikea, että jos tollainen kannustuksen määrä sieltä koko ajan kuuluu, niin eihän siinä voi kuin vaan antaa palaa. 1-2 pelin eri osa-alueista, puolustus- ja maalivahtipeli. Kaikki 1. se meni lyhyesti. Tähän väliin sitten ottanut tähdet kultaan. Tänään kaikki tähdet, niin kyllä se menee tuolle 2+15 pelaajaa, mitä meillä on ollut tuossa matkan varrella mukana ja jokainen on ollut omassa tärkeässä roolissaan tämän matkan aikana ja ihan varmasti ne tähdet myös tänään menee sitten kaikille. Miten sitten tästä eteenpäin? Alkaa valmistautuminen seuraavaan kauteen vai? Vähän ehkä juhlitaan ja vähän lepäillään. Joo, eka juhlitaan vähän ja sitten kyllä me varmaan lepäillään ja eiköhän näillä kohta ole meille taas jotakin suunnitelmaa, että miten jatketaan, mutta kyllähän tästä
hyvä lähteä taas parantaa ja varmasti kaikilla on nyt sitten intoa, että mentäisikö me sitten jopa kirkastaa tätä. Ja mä annan kyllä isot tähdet myös valmennukselle. Siis eihän nyt ilman tollaista pelutusta, niin ei me olisi tätä viety. Ja vitsi mitä peliratkaisuja tuolla on, meillä melkoinen velho tuolla penkin takanakin. Ehdottomasti tietysti iso kiitos niin jokaisen kotijoukoille, kuin sitten tälle joukkueelle ja kotiyleisölle, mikä meidän matkassa on ollut tämän kauden. Kiitoksia myös koko joukkueelle tästä mediatyöskentelystä. Tämä on osa pelaamista huipulla ja tänään se huipulla pelaaminen tuotti pronssisen mitalin. Hyvä me. Palataan asiaan ensi kaudella. Kiitos.